tosiaan Eeva Seppälä ja toimin täällä Suomen jalometallikierrätyksessä sisäostajana, jalometallien sisäostajana ja coachina. Myöskin tsemppaan ja autan uusia työntekijöitä. Mä oon ollut lähes 8 vuotta, että mä oon ollut tosi pitkään, että mä oon viihtynyt hyvin täällä, koska täällä on hyvä työilmapiiri ja kannustava palkkaus. Mä oon tosiaan Robert Blomqvist ja mä oon ihan perus sisäänostajana, eli kyllä mä kontaktoin ihmisiä puhelimitse ja yritän lähettää meidän arvokuori heille ja he sitten lähettää vanhaa korua ja muuta, mitä ostellaan kierrätyskäyttöön. Ja mitä mä oon nyt 1,5 vuotta tätä tehnyt ja tää on ollut aika jees. Tää on mun mielestä aika kiva siitä, että me ostetaan eikä myydä, niin se on vähän erilainen lähestyminen niin kuin ihmisiin, niin se on aika mun mielestä kiva homma. Kun mä aloitin tämän homman, niin mulla oli semmonen mielikuva, että okei, että se on aika raskasta henkisesti, mutta mä oon ollut väärässä. Palkitsevit on tietty raha, mutta sitten tyytyväiset asiakkaat. Meillä on täällä tiimissä tosi erilaisia tyyppejä, ihan kaikenlaisia, kaiken ikäisiä. On nuoria niin kuin sinä, Robert, opiskelijoita ja sitten on vähän tämmöistä vanhempaa väkeä niin kuin minä. Mutta meillä on kauhean kiva porukka täällä ja hyvä meininki, positiivinen meininki. Kilpailuja on tosi paljon ja hyvin palkintoja. Saattaa olla just jotain illallisia ja saattaa olla jotain risteilyjä ja kaikkea tämän tyyppistä. Tämä on aika semmoista puhelijasta ja ulospäin suuntautunutta porukkaa on ja se on just tosi kiva, mutta ihan kaikenlaisia ihmisiä. Meillä saa niin olla ihan sellainen kuin on. Periaatteessa opit jatkuvasti jotain uutta. Kyllä. Että opit itsestä ja saat vähän niinku kokemusta ihmisten kanssa, niin se on tosi upeata tässä hommassa kanssa. Joo, kyllä me aina kaupoista ilahdutaan aina ja vaikka olisi naapurinkin kauppa, niin totta kai se on aina mahtavaa, kun niitä kauppoja syntyy ja tuuletetaan niitä ja tsempataan toinen toisiamme. Ja just näin, että hyvin tsemppaava ilmapiiri ja toinen tsemppaa toinen toistaan. Kyllä. Sanoisin, että ulospäin suuntautunut, mutta hyvä kuuntelemaan kanssa samalla ja rauhallinen, niin siitä pääsee aika pitkä. Ja tässä on se, että tässä taidot kehittyy jatkuvasti. Aina oppii uutta. Niin, aina oppii uutta. Joka päivä periaatteessa oppii jotain uutta.